No, hyvää iltapäivää kaikille. Ja ensimmäisenä onkin tällainen esitys, missä on sekä MPR-rokotteesta tavallaan että vesirokosta, eli MPRV-yhdistelmärokotteesta. Se on tulossa lasten rokotusohjelmaan, ja tähän en nyt laittanut, että milloin tulee, ilmeisesti helmikuussa. Ja sitä rokotetta on tarkoitus tarjota kansallisessa rokotusohjelmassa maksutta siinä 6-vuotiaiden käynnillä. Eli lapsille, jotka tarvitsevat sekä MPR- että vesirokkorokotteen. Jos lapsi on sairastanut vesirokon aikaisemmin, niin ei kannata tietenkään antaa silloin tätä rokotetta, vaan silloin annetaan pelkkä MPR-rokote, niin kuin annetaan tälläkin hetkellä sillä käynnillä. Ja tätä yhdistelmärokotetta ei ole tarkoitus käyttää vuoden tai 1,5-vuotiaiden käynnillä, jolloin toisella tulee MPR ja toisella vesirokko, vaan ne on tarkoitus jättää sinne entiselle ja antaa erillisrokotteina. Eli vain tässä 6-vuotiaiden käynnillä. Ja mä palaan vielä kohta tähän, että miksi. Rokote, joka on voittanut tarjouskilpailussa, niin on ProQuad nimeltään. Ja sisältää siis eläviä, heikennettyjä tuhkarokko-, sikotauti-, vyhyrokko- ja vesirokkorokotuksia, viruksia. Apuaineita, niitä on jonkinlainen lista, siinä on sokereita ja suoloja ja muun muassa puhdistettua vettä. Ei sisällä merkittäviä määriä kananmunaproteiinia ja neomysiiniäkin on vain jäämänä. Eikä sisällä tehosteainetta. Elikkä kaiken kaikkiaan on hyvin samanlainen rokote kuin tällä hetkellä on nämä erillisrokotteet. Annetaan ihon alle valmisteyhteenvedon mukaan nykyään. Ei varmaan ole hirveän suurta merkitystä, annetaanko ihon alle vai lihakseen, mutta sillä on merkitystä, että annetaan heti, kun se on sekoitettu, eli sitä ei saisi pitää ainakaan yli 1,5 tuntia siinä sekoitettuna. Ja tämähän on meidän muillakin tämän tyyppisellä rokotteella tällä hetkellä. Tämäkään ei ole mikään uusi asia. Ja tässä 6 vuoden käynnillä olkavarteen voi myös tietysti antaa reiteenkin. Ja jos haluaa puhdistaa sitä ihoa jotenkin, niin sen pitää ehtiä kuivaa, kun tässä on eläviä viruksia, ne puhdistusaineet voi heikentää tämän rokotteen tehon. Tämäkään ei ole uusi asia, vaan aivan vastaava kuin näillä muillakin sekä vesirokko- että MPR-rokotteella tällä hetkellä. Ja toi BCG-rokote, jos on annettu samaan raajaan, tai siis ei saisi antaa samaan raajaan, mutta tämäkin on aika harvinaista, että tämän ikäiselle lapselle nyt olisi annettu BCG-rokote Suomessa. Eli sekin nyt on, olen valmisteyhteenvedosta, olen näitä vähän tähän katsonut. Sillä on useita hyötyjä tietenkin. Se suojaa tuhkarokolta, vyhyrokolta ja sikotaudilta sekä vesirokolta ja näiden kaikkien jälkitaudeilta. Eli oikeastaan ne hyödyt on yhtä kuin ne MPR-rokotteen hyödyt plus vesirokkorokotteen hyödyt. Lisäksi kun käytetään yhdistelmää, niin se tietenkin vähentää yhden pistoksen siltä käynniltä. 6-vuotiaiden käynnillä ei välttämättä rokottaminen muutenkaan ole kaikkein helpointa, niin sillä on merkitystä, että pystytään antamaan vain yksi rokote eikä 2 erillistä rokotetta. Se säästää lasta, helpottaa ohjelmatoteutusta ja myös terveydenhoitajan työaikaa se säästää. Tässä itse asiassa me joudutaan maksamaan siitä, että me otetaan tämä yhdistelmärokote. Eli tämä MPRV-rokote on kalliimpi selvästi kuin MPR-rokote ja vesirokkorokote yhteensä. Mutta on ajateltu kuitenkin ja asiantuntijaryhmissä on laskeskeltu, että tämä hyöty siitä, että pystytään antamaan vain yksi pistos, eli käytetään yhdistelmärokotetta, on niin merkittävä, että meidän kannattaa siitä maksaa hiukan enemmän. Ja siksi sitä on siis hankittu. Vähän niin kuin hyödyissä, niin vasta-aiheessa ja varotoimissa on sama asia, eli kaikki MPR- ja vesirokkorokotteen vasta-aiheet ja varotoimet koskee tätä uutta rokotetta myös. Tähän olen laittanut nämä tärkeimmät, eli jos on saanut edellisestä MPR-rokotteesta, edellisestä vesirokkorokotteesta vakavan välittömän allergisen reaktion eli anafylaksia, niin silloin tätä ei anneta. Tämäkin on, kattaa kaikki meidän muutkin rokotteet. Jos aikaisemmasta rokoteannoksesta on saanut anafylaktisen reaktion, niin sitä ei anneta uudestaan sitä rokotetta. Ja sitten jos puolustuskyky on voimakkaasti heikentynyt sairauden tai sen hoidon vuoksi, ja tämä koskee myös näitä muita eläviä rokotteita.
Eli tässä tarkoitetaan sellaista sairautta, kuten joku leukemia tai muu, joka vaikuttaa ihmisen immunipuolustukseen suoraan, tai sitten hoito, se voi olla syöpähoito, nykyään reumatauteja, tulehduksellisia suolistotauteja hoidetaan lääkkeellä, jotka vaikuttaa ihmisen immunipuolustukseen. Ja ne heikentää tavallaan ihmisen vastustuskykyä ja puolustuskykyä, ja silloin voi käydä, että jos annetaan tämmöinen elävä rokote, vaikka se on heikennettyjä viruksia sisältävä, niin se voi aiheuttaa sen, kuitenkin sen taudin, että se heikennys ei sitten olekaan tarpeeksi, se ei ole tarpeeksi heikennetty. Eli ei anneta, ja erityisesti jos solusitoinen immuniteetti on heikentynyt, silloin ei anneta tätä MPRV-rokotettakaan. Ja vaikka siinä on neomysiiniä vain jäämänä, niin jos sitä neomysiinistä on anafylaksian saanut, niin silloin suositellaan, että tätä tuskittaa rokotetta, että silloin kannattaa antaa. Sitten tässä on muun muassa, että jos on raskaana, mutta se nyt kun me käytetään tätä tässä 6-vuotiaiden käynnillä ja myös tuo tuommoinen harvinainen perinnöllinen fruktoosiintoleranssi, sekin mainitaan valmisteyhteenvedossa, että on Suomessa harvinainen, erittäin harvinainen, mutta se vaikuttaa, koska tässä tuotteessa nyt on sorbidolia, niin sitten tätä rokotetta ei voisi antaa. No mitä haittaa? Valtaosa terveistä rokotetuista ei saa mitään oireita. Tällä terveellä rokotetuilla siis tarkoitetaan sellaisia, joiden immunipuolustus on tavanomainen. Sitten oireiden määrä riippuu aika paljon siitä, annetaanko tätä niin kuin ensimmäisenä annoksena vai toisena rokoteannoksena sekä MPR:n että vesirokon suhteen. Ja siksi nämä on hiukan vaikea nyt suoranaisesti heti sanoa, että minkä verran näistä nyt näitä esimerkiksi paikallisia oireita tulisi. Jos tämä annetaan niin, että tämmöinen lapsi ei olisi saanut ei vesirokkoa eikä MPR-rokotetta aikaisemmin, niin että se olisi molemmilla tavoilla hänelle uusi rokote, niin silloin etenkin kuumetta, mutta myös paikallisia oireita todennäköisesti voisi tulla enemmän. Mutta että tässä 6-vuotiskäynnillä, jolloin se valtaosalla on toinen rokote sekä MPR:n että vesirokon suhteen, niin paikallista kipua voi ajatella tulevan noin 20-30%. Voi tulla kipua, punotusta, turvotusta siihen pistopaikalle. Sitten voi tulla ihottumaa, joka voi muistuttaa tuhkarokkoa tai se voi olla vesirokkomaista. Ja sitä tulee alle 5% rokotetuista, selvästi alle 5% itse asiassa. Ja jos on kyseessä toinen annos, niin silloin hyvin harvoin tulee näitä ihottumia enää ollenkaan. Kuumetta tulee noin 20% rokotetuista, mutta vain runsaan viikko rokottamisen jälkeen. Et samana päivänä, rokotuspäivänä alkanut kuume ei yleensäkin johdu näistä elävistä rokotteista. Ja kuumessakin on niin, että jos on jo saanut sekä MPR- että vesirokkorokotteen aikaisemmin, niin kuumetta tulee ehkä noin 10%, eli vähemmän. Miksi me ei sitten voitu hankkia yhdistelmärokotetta vaikka tuohon vuoden ikään ja olisi säästytty sitten tuosta 1,5 vuoden vesirokkorokotteesta? Tiedetään, että kun annetaan MPRV-rokote niin, että se lapsi ei ole saanut MPR- eikä vesirokkorokotetta aikaisemmin, eli käytetään siinä ohjelman alussa alle 2-vuotiailla tätä MPR-rokotetta, niin heille tulee selvästi enemmän kuumetta ja kuumekouristuksia. Ja Yhdysvalloissa on laskettu, että siitä tulisi noin yksi lisäkuumekouristus runsaan viikon jälkeen rokotuksesta per noin hiukan päälle 2000 rokotettua, kun annetaan MPRV eikä erillisiä MPR- ja vesirokkorokotteita silloin, kun se on ensimmäinen annos. Ja tämä kuumekouristuksiakin voi olla tietysti eri vaikeusastetta, mutta vakavat kuumekouristukset on aina pelottavia. Ja lisäksi osa näistä MPRV-rokotteeseen liittyneistä kuumekouristuksista on ollut tavallaan kouristuksia ilman kuumetta. Eli niissä kaikissa ei ole ollut edes kuumetta, mutta ne on osunut oikein hyvin tuohon noin runsaan viikon, vajaa 2 viikkoa rokottamisesta. Ja on oletettu, että ne on tämän rokotteen aiheuttamia, koska niitä on juuri tämän rokotteen jälkeen tuossa kohdassa. Ja tämmöiset johtaa herkästi sitten kaikenlaisiin tutkimuksiin, että miksi tämä lapsi kouristi. Ja ei ole haluttu ottaa sitä riskiä, että tällaiseen nyt sitten jouduttaisiin. Ja siksi nämä annetaan erillisiä rokotteina. Ja tämä on kansainvälisestikin suuntaus on oikeastaan tämä, että joissain maissa saa valita, ottaako yhdistelmärokotteen vai erilliset, mutta meillä on päätetty, että otetaan nämä erilliset rokotteet, ja nehän annetaan Suomessa eri käynneillä, että siinä on se 1,5 vuotta väliä. Kun sitten tätä MPRV-rokotetta käytetään siellä noin 6-vuotiailla tai 4-6-vuotiailla, silloin ei ole huomattu tätä
huumekouristusten tai kuumettomien kouristusten lisääntymistä, ei ensimmäisen eikä toisen annoksen kohdalla. Eli nyt tänä vuonnahan meillä on sellaisia lapsia, jotka ei ole sairastaneet vesirokkoa, eivätkä ole saaneet vesirokkorokotetta ja tulevat 6-vuotisneuvolaan. Ja silloin heillä tämä MPRV on ensimmäinen vesirokkorokote, mutta sen uskaltaa ihan hyvin antaa. Et siinä kohtaa ei tarvitse ajatella, että se on sen lapsen ensimmäinen vesirokkorokote. Et se on vain noin alle 2-vuotiailla, joilla näitä kuumeita ja kuumekouristuksia ja kuumettomia kouristuksia on enemmän. Tässä on vielä hyvin selventävä kuva tästä aiheesta. Tämä on artikkeli, tämmöistä tieteellistä artikkelista vuodelta 2010. Ja siinä pystyakselilla on justiin näitä terveydenhuollon käyntejä kuumeen vuoksi. Ja tuo sininen on niillä, jotka ovat olleet aivan samanikäisiä ja samanlaisia lapsia, mutta heille on annettu tuo MPRV. Ja sitten tuo punainen näkyy olevan, tai mikä lila, ehkä pinkki on semmoinen, jolla on kyllä samalla käynnillä annettu MPR ja V, mutta ne on annettu erillisinä rokotteina. Vihreä on, että on annettu pelkästään MPR-rokote ja sitten tuo sininen tai turkoosi on, että on annettu pelkkä vesirokkorokote. Eli selvästi enemmän käyntejä, terveydenhuollon käyntejä sen jälkeen, kun rokotuksia on toteutettu. No sitten tässä on sama, mutta tämä on kuumekouristuksista ja tuo on ehkä vielä selvempi. Että silloin kun tätä MPRV-rokotetta on käytetty noille alle 2-vuotiaille, niin eli selvästi on tullut tavanomasta enemmän kuumekouristuksia. Ja sitten tässä on, tämä on eri artikkelista, tämä on vuodelta 2009, mutta tuossa ylemmässä kuvassa on, tämä on kuumeen yleisyydestä, ylemmässä kuvassa on ensimmäisen annos ja alemmassa kuvassa toinen annos, ja tuo valkoinen pyörykkä on MPRV ja tumma vampula on, kun ne on annettu erikseen. Eli tuossa ensimmäisessä annoksessa, tässäkin tutkimuksessa selvästi on ollut enemmän kuumetta, merkittävää kuumetta, mutta sitten täällä alemmassa, kun on annettu toinen annos, niin tämä MPRV ei ole aiheuttanut enemmän. Eli ihan turvallisesti se voi 6-vuotiaana antaa. Kyllä siitä siltikin voi tulla kuumetta, mutta se on paljon paljon harvinaisempaa. Eli summattuna tämä MPRV, niin kuin sinulla on kirjaimetkin, niin se sisältää heikennettyjä eläviä tuhkarokkovihurikkosikotautia ja vesirokkoviruksia. Sitä käytetään tässä ohjelmassa nyt vain siinä 6-vuotiskäynnillä, kun lapsi tarvitsee sekä MPR- että vesirokkorokotteet. Ja vasta-aiheet ja varotoimet on, kuten näillä erillisrokotteillakin, paikallisreaktioita ehkä noin 20% kuumetta, myös voi tulla 20% ihottumaan noin 5%, mutta tosiaan nämä luvut tulee sitten pienenemään sen jälkeen, kun meillä 6-vuotiskäynnillä on vain lapsia, jotka on jo saaneet aikaisemmin molemmat rokotteet. Ja ei käytetä alle 2-vuotiaille ensimmäisenä rokotteena, koska todettu lisäävän muun muassa niitä kuumekouristuksia.